And today we're going to go into long suffering. Tänään puhutaan pitkämielisyydestä. Or patience. Tai kärsivällisyydestä. Who's excited about that? Kuka on innoissaan tästä aiheesta? And let's read together from 2 Peter 3 and 9. Luetaan toisesta Pietarin kirjeestä luvusta 3 ja jakeesta 9. Yeah, 2 Peter 3 and 9. 2 Pietari 3, 9. The Lord does not delay and is not tardy or slow about what he promises, according to some people's conception of slowness. But he is long-suffering, extraordinarily patient towards you, not desiring that any should perish, but that all should turn to repentance. Ei Herra viivytä lupauksensa täyttämistä, vaikka jotkut luulevat hänen viivyttelevän, vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan. Hän ei näe tahdo, että kukaan joutuu kadotukseen, vaan että kaikki kääntyisivät. Now, if you are a father, jos olet isä, you desire to see a real character formed in your children. Haluat, että tämmöinen todellinen luonne kehittyy lapsissasi. And you enjoy seeing them grow. Ja nautit siitä, kun näet heidän kasvavan. You enjoy seeing your son, your daughter grow. Nautit siitä, kun näet poikasi ja tyttäresi kasvavan. Especially in the area of character. Erityisesti luonteen alueella. And you know who put that in you? That desire? Ja tiedätkö, kuka laittoi tämän halun sinun? It's your heavenly father. Taivaallinen isäsi laittoi. He put that desire in you. Hän laittoi tämän halun sinun. Because it's how he is. Koska se on se, mitä hän on. He is very patient. Hän on hyvin kärsivällinen. Very patient. Hyvin kärsivällinen. I like how Amplified puts it here. Extraordinarily patient. Tykkään tästä, miten Amplified käännös laittaa, että aivan semmoinen erityisen kärsivällinen. And he longs to see that new nature visible in your life. Ja hän haluaa, että tämä uusi luonne tulee näkyviin sinun elämässäsi. That it's boldly shown in your life. Että se on oikein rohkeasti ja reilusti näkyy sinun elämässäsi. As we live a life of love. Kun eletään rakkauden täyttämää elämää. You could say that all the fruit of the Spirit are included in love. Sä voit sanoa, että kaikki hengen hedelmät kätkeytyy rakkauteen. So we walk and live in love. Että me eletään rakkaudessa. Bible says God is love. Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus. So you should look more like him today than you looked a week ago. Ja sinun tulisi näyttää enemmän häneltä nyt kuin miltä näytit viikko sitten. Amen. Amen. Now in Exodus 34 and 6. Toinen Mooseksen kirja 34 ja 6. The Bible Lord reveals to Moses his character. Jumala paljastaa Moosekselle hänen luonnettaan. He says that I'm merciful and gracious. Hän sanoo, että olen armollinen, pitkämielinen ja täynnä armoa ja totuutta. A long suffering and abundant in goodness and truth. Laupias ja armahtavainen, pitkämielinen ja täynnä armoa ja totuutta. So you could say that the entire Old Testament. Voit sanoa, että koko Vanha testamentti. It is a testament of God's mercy. On testamentti Jumalan armosta. And his patience. Ja hänen kärsivällisyydestään. Towards his people. Hänen kansansa kohtaan. If you've been reading, I mean from the time God established covenant with Abraham. Siitä ajasta alkaen, kun Jumala teki liiton Abrahamin kanssa. And then the tribes of Israel. Ja Israelin kansojen kanssa. I mean, you can see God's great patience. Voit nähdä Jumalan suuren kärsivällisyyden. You can see his long suffering. Voit nähdä hänen pitkämielisyytensä. Are you with me? Oletko mukana? And even in this church age that we're living in now. Ja myös tässä seurakunnan ajassa, mitä nyt eletään. We read from 2 Peter. Josta äsken luettiin toisesta Pietarin kirjasta. That he's extraordinarily patient. Että hän on aivan erityisen kärsivällinen. In this Holy Ghost time. Tässä Pyhän Hengen ajassa. In this church age. Tässä seurakunnan ajassa. Are you with me? Oletko mukana? Now Hebrews 10 and 36. Hebrews 10 and 36. Hebrealaiskirje 10 ja 36. It says, for ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Sillä te tarvitsette kestävyyttä, että täyttäisitte Jumalan tahdon ja saisitte sen, mikä on luvattu. So we need patience. Eli me tarvitaan kärsivällisyyttä. Long suffering. Pitkämielisyyttä. Endurance.
pysyvyyttä, kestävyyttä. In order to get the fulfillment of the promise. Jotta saadaan se lupauksen täyttymys nähdä. So you and I, we gotta grow in this area as well. Eli sinun ja minun meidän täytyy kasvaa tässä alueessa. Now, sometimes I think about my time in the Bible school. Joskus ajattelen aikaani Raamattukoulussa. And even after that. Ja sen jälkeenkin. And I think about what kind of attitudes I used to have. Ja muistelen, että minkälaisia asenteita minulla oli siihen aikaan. And how patient God has been towards me. Ja kuinka kärsivällinen Jumala on ollut minua kohtaan. Maybe you can do the same. Ehkä sä voit tehdä saman asian. When you think about some things that you've done and some thoughts that you've thought. Kun ajattelet joitakin asioita, joita olet tehnyt ja ajatuksia, joita olet ajatellut. Maybe some scenes you've caused. Ja joitakin tilanteita, mitä olet aiheuttanut. I mean, I look back in my life. Kun katsoin taaksepäin mun omaa elämää. And the attitudes that I had. Ja niitä asenteita, mitä mulla oli. Hard-headedness. Kovapäisyyttä. Pride. Ylpeyttä. And then the trials that I put others through who were my leaders. Ja sitten ne koettelemukset, mihin laitoin omia johtajiani. And I guess I can rejoice that I was the instrument of being able to develop patience in them. Ehkä voin iloita siitä, että olin tällainen väline, että pystyin kasvattamaan heissä kärsivällisyyttä, pitkämielisyyttä. God can use. Jumala voi käyttää. All kinds of situations. Kaikenlaisia tilanteita. But when you think about your life. Mutta kun sä ajattelet sun elämääsi. And you think about all the dumb things that you've done. Ja kaikkia typeriä asioita, joita olet tehnyt. And the attitudes you've had. Ja asenteita, joita sinulla on ollut. You realize how patient God's been towards you. Niin näet sen, kuinka pitkämielinen, kärsivällinen Jumala on ollut sinun kanssasi. And then also those people that God has used to shape and mold your life. Ja myös niitä, kun ajattelet niitä ihmisiä, joita Jumala on käyttänyt muovatakseen sinun elämäsi. How they've been extraordinarily patient. Kuinka he ovat olleet aivan erityisen kärsivällisiä. And then you thank God for them. Amen. Ja sitten voit kiittää Jumalaa heistä. Now in Galatians 5:24. Galatalaiskirja 5:24. It says that they that are Christ's. Ne, jotka ovat Kristuksen. Have crucified the flesh. Ovat ristiinnaulitneet. Naulinneet lihansa. With the affections and lusts. Himoineen ja haluineen. So we are those who belong to Christ. Me olemme niitä, jotka kuulumme Jeesukselle. So we have crucified. Joten me olemme ristiinnaulinneet. Our lusts and the lusts and the affections of the flesh. Meidän lihan tekomme. You know, flesh has an appetite. Tiedät sen, että lihalla on ruokahalua. And the only way to deal with that is a crucify. Ja ainut tapa käsitellä se on ristiinnaulitassa. In Galatians 5 it talks about selfishness. Galatalaiskirjassa 5 siinä puhutaan itsekkyydestä. The flesh. It talks about divisions. Puhutaan eri seuroista. It talks about ill temper. Pahasta tällaisesta niin kuin luonnosta. It talks about jealousy. Kateellisuudesta. These are all works of the flesh. Ne on kaikki lihan tekoja. And we have crucified. Ja me olemme ristiinnaulineet ne. The flesh with the affections and lusts. Lihan näiden lihan tekojen now, kanssa. Now, as we talk about long suffering. Kun puhuttiin pitkämielisyydestä. Talk about patience. Kärsivällisyydestä. We'll talk about endurance. Puhutaan kestävyydestä. You know, this race that we're in is not, it's not a 5 minute, you know, dash. Eli tämä kisa, missä me ollaan, niin se ei ole tämmöinen pikapyrähdys. It's not a 100 meter dash. Eikä ole semmoinen 100 metrin pikajuoksu. But it is a long distance race. Vaan se on pitkän matkan juoksu. You could say that it's a marathon. Voit sanoa, että se on maraton. Paul talked about this in Philippians 3. Paavali puhuu tästä Filippiläiskirja 3. luvussa. He talks about I'm running to finish this race. Siitä, että juoksen niin, että päätän tämän juoksun. He ran like he was running a long distance race. Hän juoksi sitä niin kuin juoksisi pitkän matkan juoksua. And in order for you to finish a long distance race. Ja jotta pystyt saamaan päätökseen pitkän matkan juoksun. You need endurance. Niin sä tarvitset kestävyyttä. When you start to run. Kun aloitat juoksemaan. You may feel, I feel a little tired. Niin susta tuntuu, että no pikkusen nyt väsyttää. But you don't stop. Mutta et sinä silti lopeta. You get a little thirsty. Sulle tulee vähän jano. Or maybe a drop of sweat.
Ehkä pikkusen hikikin virtaa. And you don't like, oh no. Sitten ajatellaan, oi oi. I better stop. There's a sweat coming nyt on my brow. Nyt on parasta lopettaa, hiki alkaa tulla pintaan. This can't be healthy. Eihän tämä nyt voi olla terveellistä. No, you wouldn't make it anywhere if that would be your attitude. Että sä sillä asenteella pääsisi mihinkään. That's why we need this quality. Sen takia me tarvitaan tätä ominaisuutta. That we have our sights on the finish line. Että meillä on meidän katse siellä maaliviivalla. And we're not gonna give up. Eikä me tulla antamaan periksi. But we're gonna keep going. Vaan me jatketaan eteenpäin menemistä. Probably some of the last words that Paul wrote are found in 2 Timothy chapter 4. Todennäköisesti viimeisimpiä sanoja, joita Paavali sanoi, niin on toisessa Timoteus-kirjassa luvussa 4. In the 7th verse. Jakeessa 7. 2 Timothy 4 and 7. 2 Timoteus 4 ja 7. He knew he was almost home. Hän tiesi, että hän on jo melkein kotona. And he said this, I have fought the good fight, I have finished the race, and I have remained faithful. Hän sanoi, olen kilpailut hyvän kilpailun, juoksun päättänyt ja uskon säilyttänyt. He knew he was just moments away from receiving his reward. Hän tiesi, että hän oli vain hetkien päässä siitä, että hän saa palkintonsa. And he had ran a long race. Ja hän oli jo juossut pitkän juoksun. He had endured. Hän oli kestänyt. He had stayed faithful. Hän oli pysynyt kärsivällisenä, and he knew he was ready for his reward. Ja hän tiesi, että hän on jo valmis sitä palkintoa varten. And how we need this kind of quality in believers now. Ja kuinka me tarvitaankaan tätä ominaisuutta nyt uskovina tällä hetkellä. How we need people who know how to finish. Kuinka me tarvitsemmekaan ihmisiä, jotka tietää, osaa lopettaa, osaa viedä asiat loppuun asti. Are you with me? Oletko mukana? That they're not going to run away when the first sign of pressure comes. Että he juokse pois silloin, kun ensimmäinen paineen merkki ilmaantuu paikalle. I was watching one of the movies from the Finnish war in the 30s and the 40s. Katsoin yhtä elokuvaa Suomen sodista 30- ja 40-luvulla. It's a pretty rough movie. Se oli aika rankka elokuva. But one moment when they got into the front lines. Mutta yhdessä kohtauksessa, kun he menivät sinne etulinjaan. There was a young man, a soldier. Oli, siellä oli nuori sotilas, who was just laying there on the ground, joka vaan makasi siellä maassa, and would not move, they were frozen, eikä pystynyt liikkumaan, oli aivan jäässä, because the bullets were flying, koska luodit vaan viuhuivat, pressure siitä was on, paine oli päällä, and then the phrase was this, ja se mitä hän sanoi, niin oli tämä, the phrase was this, that you can't lay in the fire, oli se, että sä et voi maata tulessa, but you gotta move. Vaan että sun täytyy liikkua. You can't stop. Et voi pysähtyä. You gotta keep moving. Sun täytyy pysyä liikkeellä. You can't stop. Et voi pysähtyä. It is a battle. Se on taistelu. It's a real thing. Se on todellinen asia. But you don't stop. Mutta sinä et lopeta. But you keep moving. Ja jatkat liikettä. Are you with me? Oletko mukana? Challenges come. Haasteita tulee. In relationships. Ihmissuhteissa. You could face betrayal from somebody you trusted. Voit kohdata sen, että joku pettää sinut, johon olet luottanut. In business. Liiketoimissa. Even a friend at church. Ehkäpä jopa seurakunnassa ystävä. Somebody you trust can say words that really hurt you. Joku, johon sä luotat, niin voi sanoa sanoja, jotka satuttaa sinua. You can go through financial trouble. Voit kohdata taloudellisia ongelmia. You can have symptoms in your body. Sulla voi olla oireita sun kehossa. You can get disappointed by things that you face in life. Sä voit pettyä asioihin, joita kohtaat elämässä. Because something didn't go as you expected. Että joku asia ei mennyt sillä tavalla, kun sä odotit sen menevän. It's so real in the ministry. Se on niin todellista palvelutyössä. Because you're dealing with people. Koska sä aina asioit ihmisten kanssa. And you know, and I say this with all respect. Ja sanon tämän kaikella kunnioituksella. But people are crazy sometimes. Mut joskus ihmiset on hulluja. You just can't like, why do they do that? Sä et vaan ymmärrä, että miksi he tekee näin. But then they do that. Mutta sit he vaan things tekee. Didn't go as you expected. Asiat ei mennyt niin kuin oletit. Sometimes somebody can even die.
Joskus joku ihminen voi kuolla. And you don't know why that took place. Etkä sinä ymmärrä, miksi niin tapahtui. Because you don't know everything. Koska sinä et tiedä kaikkea. How many of you realize you don't know everything? Kuinka moni ymmärtää, että en tiedä kaikkea. You don't know all the things that are happening behind the scenes. Et tiedä kaikkea, mitä tapahtuu kulissien takana. And then there are attacks that come because of the word and because of Jesus. Ja sitten on niitä hyökkäyksiä, joita tulee sanan takia, joita tulee Jeesuksen takia. Jesus said if they were coming after me, they'll come after you even more. Jeesus sanoi, että jos he ovat minun perässäni, niin kyllä he tulevat vielä enemmän olemaan teidän kimpussanne. So these are real things in life. Nämä on todellisia asioita elämässä. These are real things we face. Nämä on todellisia asioita, joita kohtaamme. And we face them with endurance and with patience. Ja me kohtaamme ne kestävyydellä ja kärsivällisyydessä. Because we're willing to pay the price to stay in the race. Koska me olemme halukkaita maksamaan hinnan, että pysymme kilpailussa mukana. We are here to run the race to the finish line. Me olemme sitä varten, että juoksemme juoksun kilpailun sinne maaliviivalle asti. That's why you need this quality in your life personally. Siksi tarvitset tätä ominaisuutta henkilökohtaisesti sun elämässä. Can you say amen? Voitko sanoa amen? Patience is first of all needed to see God's promises fulfilled in your life. Kärsivällisyys tätä tarvitaan ennen kaikkea sen takia, että näet, että Jumalan lupaukset toteutuu sun elämässä. When you combine patience with radical faith, kun yhdistät kärsivällisyyden ja radikaalin uskon, you have a winning combination. Niin silloin sulla on voittava yhdistelmä. You have radical faith, sulla on radikaali usko, spirit of faith, uskon henki, but you have patience. Mutta sinulla on kärsivällisyyttä. And devil is not going to be able to hold on. Eikä vihollinen pysty sitä käsittelemään. Are you with me? Oletko mukana? Hebrews 6 and 12. Hebrealaiskirja 6 ja 12. The latter part of the verse, it says, follow the example of those who are going to inherit God's promises because of their faith and endurance. Eli hebrealaiskirja 6 ja 12 jakeen loppuosa sanoo vaan, että teistä tulisi niiden seuraajia, jotka uskon ja kärsivällisyyden kautta perivät sen, mikä luvattu on. Secondly, if you want to see people grow around you, toiseksi, jos haluat nähdä, että ihmiset kasvaa sinun ympärillesi, you're gonna need some patience. Tulet tarvitsemaan kärsivällisyyttä. If you wanna see the church built in unity, jos haluat nähdä, että seurakunta rakennetaan ykseydessä, you're gonna need some patience. Tarvitset kärsivällisyyttä. When the word is sown, kun sana kylvetään, you can't get impatient and say, where's the answer? I've been waiting for 5 minutes for the word. Et voi tulla kärsimättömästi. Missä se vastaus viipyy? On 5 minuuttia jo odottanut. And you're looking and it's like they're still not smiling and it's already been 5 minutes. Ja sitten katsot, että me ei vieläkään kukaan hymyile ja 5 minuuttia on jo mennyt. I told them in the Bible rejoice and they're still not rejoicing. Minä sanoin Raamatusta, että iloitkaa ja ei vieläkään kukaan iloitse. Are you with me? Oletko mukana? If you want to help people, jos haluat auttaa ihmisiä, you need patience. Niin tarvitset kärsivällisyyttä. 2 Corinthians 5:16 talks about we don't know anyone after the flesh. Toinen korintolaiskirja 5:16 sanoo, että emme tästä lähtien tunne ketään lihan mukaan. Are you with me? Oletko mukana? We are spiritual beings. Me ollaan hengellisiä olentoja. We know one another after the spirit. Me katsomme ihmisiä hengen mukaan. Are you with me? Oletko mukana? And we want to build the church in unity. Ja haluamme rakentaa seurakunnan ykseydessä. Romans 15 and 5 through 6. Roomalaiskirja 15 jakeet 5-6. It says, may God who gives this patience and encouragement help you live in complete harmony with each other as is fitting for followers of Christ Jesus. Then all of you can join together with one voice giving praise and glory to God, the Father of our Lord Jesus Christ. Mutta kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisitte yksimieliset keskenänne Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan, niin että te yksimielisesti ja yhdestä suusta ylistäisitte Jumalaa ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Isää. Halleluja. Halleluja. How many of you understand we need this fruit manifest in everyone's life so we can live in unity? Kuinka ymmärrätkö tämän, että me tarvitsemme tätä hengen hedelmää, että voimme elää yhteydessä? Just think about some times that somebody was patient with you. Ajattelepa jotakin aikaa, kun joku oli kärsivällinen sinun kanssasi. Some of you heard the same thing 17 times, you still didn't change. Jotkut teistä kuulitte saman asian 17 kertaa, mutta silti et muuttunut mihinkään. But then on the 18th time. Mutta sitten kun tuli kerta 18. Halleluja. Halleluja, you saw a breakthrough. Silloin näit läpimurron. You need patient sowing. Tarvitset kärsivällisesti kylvämistä. Of the word.
sanan kylvämistä into the hearts. Ihmissydämiin. Thirdly, you got to keep on track despite of persecution and pressure by patience. Eli kolmanneksi sun täytyy pysyä radalla siitä huolimatta tulee vainoa ja paineita. Romans 12:12 says that we can be patient in tribulation. Roomalaiskirje 12:12 sanoo, että toivossa iloiset ja ahdistuksessa kärsivälliset. Amen. Amen. So when things come our way, eli kun asioita tulee meidän tiellemme. Jesus said in Luke 21, Jeesus sanoi Luukas 21, in verse 16, jae 16, it says, even the closest to you, your parents, brothers, relatives, friends will betray you. They will even kill some of you, and everyone will hate you because you are my followers. Omat vanhemmatkin ja veljet ja sukulaiset ja ystävät antavat teidät alttiiksi ja muutamia teistä tapetaan ja te joudutte kaikkien vihattavaksi minun nimeni tähden. So there is patience, there's long suffering that's needed. Tarvitaan pitkämielisyyttä. In order for us to finish. Että me voimme päättää. These are the words of our Lord Jesus Christ. Nämä ovat Herramme Jeesuksen Kristuksen sanoja. And not everybody is going to like you when you follow Jesus. Ei kaikki tule tykkäämään sinusta kun seuraat Jeesusta. Not everybody is going to dislike you either. Eikä myöskään ole niin että kukaan ei sinusta tykkää. Me tykkäämme sinusta. We love you. Me rakastamme sinua. We think you're great. Meidän mielestä sä oot ihan mahtava. We think you look great. Ja että näytät mahtavalta. We love serving Jesus with you. Me rakastetaan palvella Jeesusta sinun kanssasi. But there are many who will not approve. Mutta on monia, jotka ei ole samaa mieltä. And we grow. Ja me kasvamme. In long suffering and patience. Pitkämielisyydessä ja kärsivällisyydessä. Amen. And fourthly, neljänneksi, you got to start to see the end result instead of just looking into the now. Että sun täytyy nähdä se lopputulos sen sijasta, että elät vaan siinä hetkessä ja katsot sitä nykyisyyttä. In Hebrews 11 and Romans 4, hebrealaiskirje 11 ja roomalaiskirje 4, talks about Abraham, puhuu Abrahamista, and talks about the promises, ja puhuu lupauksista. Hebrews 11 and 10, hebrealaiskirje 11 ja 10, it says, for he was waiting expectantly and confidently, looking forward to the city which was fixed, which has fixed and firm foundations, whose architect and builder is God. Sille hän odotti odotuksella ja luottavaisesti sitä kaupunkia, jolla on perustukset ja jonka rakentaja ja luoja on Jumala. In other words, you are looking patiently to see things happen. Toisin sanoen, sä odotat kärsivällisesti sitä, että näet asioiden tapahtuvan. With the vision God's placed on the inside of you. Sen näyn kanssa, minkä Herra on laittanut sun sisällesi. And you look for the end result rather than just getting stuck in the now. Eli sä katsot ainoastaan lopputulosta sen sijaan, että jäät jumiin siihen nykyiseen hetkeen. That this may be the situation now. Tää voi olla se olosuhde, missä sä olet nyt. But this is not the end. Mutta tämä ei ole se loppu. We're gonna move past this. Me mennään tästä läpi. We're gonna set our sights to the vision. Me pistetään katsomaan. We're going to keep our eyes on Jesus. Ja me pidetään katsemme Jeesuksessa. Romans 4:19. Roomalaiskirje 4:19. He did not weaken in faith when he considered the utter impotence of his own body, which was good as dead because he was about 100 years old, and when he considered the barrenness of Sarah's deadened womb. Eikä hän heikontunut uskossansa, vaikka näki, että hänen ruumiinsa oli kuolettunut, sillä hän oli jo noin 100-vuotias ja että Saaran kohtu oli kuolettunut. Think about that. Ajattelepas tätä. There's not a lot of natural things to rejoice about. Ei ole kauheasti asioita, joista iloita luonnollisessa. If you're looking for a son. Jos olet odottamassa poikaa, haluat pojan. But his eyes were on the promise. Mutta hänen katseensa olivat siinä lupauksessa. And he walked it out. Ja hän käveli sen kanssa eteenpäin. And today he is called as the father of our faith. Ja tänään häntä kutsutaan uskomme isäksi. Hallelujah. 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 You're going to grow. Sinä tulet kasvamaan. You're going to be more patient. Tulet olemaan kärsivällisempi.